No niin, tänään me ollaan täällä Lahden Vetterillä ja potkimassa renkaita Kia-osastolla. Täällä on vähän remppa vielä kesken, niin ei anneta se häiritä. Mutta tästä heti ensimmäisenä päästään tutustumaan Kia EV2. Heti alkuun täytyy mainita sellainen yksityiskohta, että mä en ole koskaan Kioihin tutustunut, en sitten millään tasolla. En ole käynyt istumassa, en ole käynyt potkimassa renkaita. Tiedän toki, että näissä on ihan valtavan hyvät esimerkiksi ne voimalinjat ja hyvät latausominaisuudet ja tähän tyyliin, mutta nämä Kiojen muotoilu ei osu meikäläisen silmään, niin tästä syystä mä en ole näitä käynyt koskaan edes koeajamassa, mutta täytyypä tämäkin puute tässä jossain kohtaa korjata. Nykyään nämä oven kahvat on kyllä mielenkiintoinen juttu ja pääosin aika huonossa mielessä, eli tässä nyt on tällainen vipu, mistä ovi avataan, ja kun ovet menee lukkoon ja lähdetään ajamaan, niin todennäköisesti tämä kahva menee tänne sisään ja silloin se on virtaviivainen tämän oven kanssa. Mutta mitenhän tämä lie talvella sitten? Kuinka tuo jäätyy? Miten se toimii? Miksi näitä kahveja pitää mennä muokkaamaan, niin sitä mä en ymmärrä. Sisusta. Kia en ole tosiaan aikaisemmin tutustunut ja näissä on uutta meikäläisille muun muassa se, että täällä ratin takana on tällainen massiivinen vaihdevipu ja täältä saadaan myöskin tämä auto käyntiin. Ja jos joku tietää sanoa katsojista, niin lähteekö nämä Kiat automaattisesti käyntiin, kun hyppää vaan kuskin paikalle? Eli pitääkö nämä erikseen käynnistää vai lähteekö nämä itsestään käyntiin muuta kuin vaihde päälle, niin kertokaa, en tiedä. Ratti on kivan tuntunen ja ihan ok näköinen. Ratin takana iso paneeli ja heti mikä pistää silmään, ehkä se tästä kuvakulmasta näkyy, niin täällä on ilmastoinnin näyttöä. Niin ne on kyllä ikävästi täällä ratin takana piilossa ja vaikka rattia säätää ylös alas, niin tämä kohta pysyy täällä piilossa. No, ei täällä kovin paljon infoa ole, mutta täältä saa näköjään ainakin ilmastoinnin pois päältä ja täällä on näitä puhallussuuntia pääsee valikoimaan, niin häiritsevästi ne on kyllä täällä ratin takana piilossa. On perinteisiä kytkimiä, on hipausakytkimiä ja sama homma mikä oli Volvon EX60, niin tässä on tällainen tyhjä tila ja tämä ei kyllä omaan silmään oikein osu. Tässä on säilytystilaa ja löytyy sitten kyynärnojan alta lisää. Sieltä hauska yksityiskohta, Have a nice day lukee tuolla kupissa. Onkohan toi yleistäkin Kian malleissa, en tiedä. Tähän saa hyvän ajo-asennon. Ja mikä näissä Kioissa, mä oon käynyt istumassa nyt näitä muutamia, niin näissä kaikissa on ollut hyvät penkit. Ja tämä niskatuki on tässä koko ajan niin sanotusti hollilla, eli päätä ei tarvitse sen kummemmin nojata taakse, vaan se on heti tuossa niskan takana. Niin mä tykkään, tässä on hyvä penkki, hyvä sivuuttaistuki ja näin päin pois. Näistä penkeistä vielä sen verran, että näissä ei ole tätä tilttisäätöä, eli tätä penkin etureunaa ei saa mun makuun tarpeeksi oikein nostettua ylös. Ja se mikä näistä puuttuu on tämä säädettävä reisituki. Sitä mä kaipaisin näihin istuimiin myöskin. Mutta jos nämä seikat sivuutetaan, niin tässä on kyllä hyvä penkki ja tässä on hyvä istua. Molemmille käsille saa hyvin tuen tänne vasemmalle sekä oikealle puolelle. Sitten mennään tänne takapenkille ja toi kuskin penkki on säädetty meikäläiselle, niin tästä nähdään jalkatilaa, eli just tällainen 180-senttinen sopii tonne etupenkille ja sitten tänne takapenkille. Jalat ottaa kyllä kiinni tässä, mutta ei nyt sille mitenkään häiritsevästi. Istuma-asento täällä takana on aika hyvä. Tässä istutaan silleen aika niin sanotusti normaalilla korkeudella. Monessa sähköautossa penkki on tosi matalalla ja reidet osoittaa tälle ylöspäin, niin se on vähän luonnotonta, mutta tässä on ihan tällainen normaali hyvä istuma-asento.
Täältä takaa on pakko mainita nämä USB-C-liitännät. Nämä on itse asiassa todella fiksussa paikassa täällä takana. Yleensä ne on tuolla jossain oikein pohjalla syövereissä, mutta nämä on kyllä fiksut. Nämä on hienot ja hyvät, käytännölliset. Tätä en oikein ymmärrä, onko tämä nyt sitten kahva, mistä pidetään kiinni jyrkissä käännöksissä vai mikä juttu tämä on. En saa kiinni. Sitten katsotaan vielä takakontti. Litratilavuutta en osaa sanoa. Pieni auto, pieni takakontti, mutta ihan hyvän kokoinen silti. Täältä löytyy sitten lisää säilytystilaa täältä kannealta. Mitäs täältä löytyy? Täällä on jotain koukkuja vaikka kauppakasseille molemmin puolin. Semmonen on Kia EV2. Mitäs tykkäät?